Timo Pippola, kristillisdemokraattien Joensuun paikallisosaston puheenjohtaja. Miten kommentoisit nyt teidän vaalitulossa ennakkoäänien perusteella? No, se on pitkin aikoihin erittäin hieno tulos, että meillä on 3 tällä hetkellä, jotka on menossa valtuutetuksi. Mika Piirunen, Joensuun positiivisin henkilö. Sitten on Kikkis Mikkola ja sitten on meidän nykyinen kaupunginvaltuutettu Antti Kainulainen, että tulos näyttää tällä hetkellä erittäin hyvältä. Entäs valtakunnallinen tulos? Valtakunnallinen tulos on, niin kuin Ylen TV äsken kertoi tuossa, niin meillä on erittäin hyvä tulos pitkin aikoina. En muista prosenttilukuja, mutta ne oli isot. Kiitos. Jäädään vain jännittää. Kyllä, kiitos.